Tällä kertaa olisi luvassa pitkästä aikaa outo tankata video, eli tällä kertaa olisi tarkoituksella tankata tää kyseinen 690 SMC. No niin, morjesta morjesta! Kotari tankataan tosiaan täältä takaa, kun tankki on takana ja se on herättänyt paljon kyselyä tai kysymyksiä. Ja ajattelen, että tänään teen niinkin simppelin videon kuin outo tankata KTM. Juurensa tää juontaa päivään 1. kesäkuuta 2017. Silloin tein videon, että outo tankata Suzuki PV ja se oli mun yksi ensimmäisistä hittivideoista. Tänne mä ajelin vaan tähän Ritoilille, Tampereelle, ja se oli just tää kyseinen pumppu muistaakseni. Sitä videoa katsottiin 86 000 kertaa, kun mä tankkasin Suzuki PV:tä. Nyt on maksettu sinne, laitoin semmosen 20. Tässä on ohjekirjan mukaan 12 litran tankki ja Traficomin mukaan. Tässä on 13 litran tankki, että sen mukaan tankataan. Ja 95 laitetaan tankkiin. Sitä on vähän semmonen meemi olemassa, että aina kun kuvataan video, tankataan 98 ja muuten tankataan 95, mutta se on sillä lailla ihan vaan vitsi. Mut syy siihen, että miksi mä tankkaan 95 enkä 98 on niinkin simppeli, kun että ohjekirjassa lukee, että 95 on tähän pyörään sopivaa polttoainetta. Et miksi ihmeessä tankata kalliimpaa polttoainetta, kun halvemmallakin pärjää. Ja toki sitä sanotaan, että 95 vähän jotain noita letkuja pikkuhiljaa rikkoo tai jotain, mutta mitä mä nyt on oikeastaan aina näihin tätä 95 tankannut, niin ei edes mitään ongelmaa kyllä ikinä ollut. Ja onpas tää mutkalla tää. Eli sinne. Ei ollut mitään syytä vielä tankata, mutta tarkoitus olisi käydä varmaan huomenna vähän ajeleen, niin tankkasin nyt valmiiksi. Eli ei vielä polttoainekaan valo palannut, mutta siellä se nyt on. Eli semmoista on kyllä iso homma. Ja oho, kattokas, mulla lähtee kohta taas tästä tää änkkä irti. Täytyy se kiristää kohta. Tää oli nyt sitten, että outo tankata KTM. Lähteekö se vielä käyntiin? Tosiaan semmonen vinkki tähän muuten piti sanoa, löysin senkin Kotarin ohjekirjasta. Se on muuten netistä ilmaiseksi tulostettavissa, että kannattaa tulostaa se, jos omistaa Kotari. Mullahan palaa tässä polttoainevalo tottakai silloin, kun bensa on vähän. Ja sehän on siinä joku 5 minsaa noin suunnilleen tankkaamisen jälkeen. Niin ohjekirjassa sanottiin, että se pysyy siinä 3 minuuttia kulma tarkalleen. Ja silloin kun se palaa tankkauksen jälkeen, niin jos painaa keskimmäistä set-näppäintä 2 sekuntia, niin silloin se pitäisi siitä häipyä. Eli nyt on Kotari tankattu ja sitten vaan keula kohti uusia seikkailuja. Palataan joku päivä asiaan.